Ai mitä? Sääntö. Ei saa kuvata vai? Ei saa tulla. Ei saa kuvata vai? Siis ei saa tulla 2 metriä lähemmäs. Teillä ei ole kellään maskia ja turvaväliä. No me ollaan tässä näin. Meillä on kaikilla korona, niin ei me tarvita nyt tarvita. Ei oo koronaa. Ei oi! Jos tota me vaan... Se määräsin. Ei, se on mun määräys. Ei voi olla toisella. Tää on julkinen paikka. Niin. Siis se on yleinen suositus tällä hetkellä. Suositus. Suositus. Kyllä, minä suosittelen, että pysyt siellä. No mä oon tässä, mutta te ette voi ruveta määrää. Tää on julkinen paikka. Te ette voi määräillä mitään. No me ollaan tässä, niin tää on ihan riittävää päättävä. Mutta ette voi ruveta itse määräilemään julkisella paikalla. Niin, mutta sä rupesit määräilemään äsken tossa. Mä en halua, että sä tulet liian lähelle. No mä en tuu. Mä oon tässä. Pysyt säkin kauempana. Voi vittu, täällä on nää vihreät. Ei saatana. Ei. Jotain asiaa vai tuletteko te vaan muuten vähän? No kuva. Ei me mitään häiriköä, mutta te rupesitte meidän... Vihreät! Vihreät!